Tervetuloa mukaan kaikki live-osallistujat ja myöskin te, jotka katsotte tätä tallenteena sitten jälkikäteen. Eli webinaari on osa tätä Kotec-hankkeen ja jotain viikon webinaarisarjaa. Kuulette joka ilta vähän erilaisia tarinoita ja kokemuksia tästä jakamisesta. Mä oon tamperelainen kouluttaja. Mä oon tehnyt opettajan täydennyskoulutusta toistakymmentä vuotta pitkään erilaisissa hankkeissa, ESR-hankkeissa, opetushallituksen rahoittamissa hankkeissa, jolloin mietin tätä jakamista nimenomaan sen hanketoimijan näkökulmasta. Ja nyt on viimeiset 3 vuotta ollut sitten freelanceri, kuljen aika lailla ympäri Suomea kouluttamassa opettajia perusasteelta korkea-asteelle ja pikkasen muitakin kohderyhmiä. Ja edelleen olen jatkanut sitä avointa jakamista myöskin tälleen freelancerina ja näistä kokemuksista tässä sitten vähän kerron. Tuosta näkyy ensimmäisestä diasta toi mun blogin osoite, niin se on se mun jakamisen paikka. Ja on toki sitten paljon muuallakin kuin blogissa, mutta tänne on koonnut ne tärkeimmät ammatilliset sivustoni ja verkostoni sitten näkyville. Ja tosiaan Twitterissä hashtagillä jaa jotain voi laittaa kommentteja ja mielellään sitten aktiivisesti keskustella myös tuossa chatissa. Toin tähän ihan alkuun noi perustiedot tuosta jaa jotain viikosta, jos se ei ole teille kaikille tuttu. Eli se on tosiaan osa tämmöistä kansainvälistä Open Education Week-tapahtumaa, mitä joka vuosi aina maaliskuun lopussa vietetään. Ja tavoitteena on, että mahdollisimman moni taho jakaisi silloin jotain omia oppimateriaaleja avoimesti verkossa kenen tahansa hyödynnettäväksi ja merkkaisi sen sillä CC-lisenssillä, jolloin siinä on mukana se tieto, että millä ehdoilla sitä saa hyödyntää. Ja tuolta jaa jotain tapahtuman blogista löytyy kaikki nämä tapahtumat ja somekanavat. Nyt meidän näkyy tuossa sivupalkissakin noin webinaarit, mutta otin ne tuohon vielä listauksena. Ja tosiaan, jos katsot tätä tallenteena, niin samasta paikasta löydät sitten tallenteena nämä kaikki muutkin. Että ei ole enää välttämätöntä, että on aina paikan päällä sitten reaaliaikaisesti. Mä muutaman ajatuksen kerron ensiksi tästä avoimesta jakamisesta ehkä yleisesti ja sitten lyhyesti kerron niistä Creative Commons lisensseistä, jos ne ei ole sulle tuttuja. Ja sitten hyppään siihen, että minkälainen se mun oma taival on, miksi aloitin jakamisen ja mitä hyvää se on tuonut tullessaan. Ja tällain edetään. Tuossa on 3 semmoista lausetta, mihin mä oon kovasti tykästynyt liittyen tähän avoimeen jakamiseen. Harto Pönkä korostaa sitä, että se on sitä omaehtoista yhteisöllisyyttä. Eli se on aika pitkälti meidän jokaisen valittavissa, mitä me siellä verkossa jaetaan. Onko se valokuva siitä aamiaisesta, onko se lenkki, kuinka kova pulssi, mikä oli pulssin tilanne ja kuinka pitkä matka juostiin. Jaetaanko siellä niitä oppimateriaaleja vai jaetaanko siellä enemmän niitä ideoita siihen opetukseen. Et vapaa-ajalla toki jokainen voi miettiä, paljonko haluaa jakaa sitä omaa tekemistään, mutta sitten työssä niin ei enää läheskään jokainen voi valita niin kuin menneinä vuosina, että haluaako olla somessa työn kautta, vaan aika monella meistä se kuuluu keskeisesti osaksi työtä, että kuuluu jakaa niitä omia kokemuksia ja osallistua siihen ammatilliseen keskusteluun sitten myös. Ja vaikka tästä opettajan täydennyskoulutuksesta on aina leipäni saanut, niin kyllä mä silti sitä mieltä on, että paras tehokkain tapa oppia ehkä. En tiedä, voiko sanoa paras tai tehokkain, mutta siis hirveän tärkeä osa oppimisen paikka on nämä erilaiset sosiaalisen median verkostot, niin kuin tuossa Petteri Mikkonen sanoi, että ei koulutuksissa käymällä ikinä voi saavuttaa semmoista osaamista kuin sillä, että löytää ne itselle sopivat ammatilliset verkostot, vaikka Facebook-ryhmät ja seuraa, että missä mennään ja jakaa muiden kanssa kokemuksia. Koska se on sitä päivittäistä tai viikoittaista, kun koulutuksiin ja konferenssiin pääsee vaan silloin tällöin. Taikka sitten tämä vanha totuus tästä, että miten tämä osaamista on siirretty vuosien ja vuosisatojen ajan, että oli ne oppipojat ja kisällit ja mestarit. Eli opetetaan aina sukupolvi toinen toiselle niitä uusia asioita, niin kuin tuossa Anneronkaan lainauksessa sanotaan. Ei se toki tänä päivänä aina mene niin, että vanhemmat konkarit opettaa nuorempia, vaan digiasioissa paljon molempiin suuntiin tapahtuu sitä oppimista, mutta kuitenkin ihmisinä opetetaan toinen toisillemme ja yhdessä sitten opitaan eteenpäin. Tällainen New Media Consortium julkaisee kerran vuodessa tämmöisiä raportteja opetusteknologian trendeistä ja haasteista ja teknologioista. Ja se on nyt julkaissut 2
kaksi tämmöistä Pohjoismaita koskevaa raporttia. Ja siellä 2 vuotta sitten niin oli nostettu yhdeksi keskeiseksi kehityskuluksi tämä avoin sisältö. Että se olisi semmoinen, ei vielä silloin 2 vuotta sitten, kun raportti julkaistiin, mutta nähtäisi, että ensi vuonna se olisi niin kuin tosi merkittävä juttu. Ja mä oon kyllä näiden vuosien aikana, kun tässä digissä on ollut mukana, niin huomannut, että koko ajan se merkitys kasvaa ja sitä puhutaan enemmän ja tämä avoimen jakamisen idea tunnetaan koko ajan paremmin. Mutta myöskin olen huomannut, että on kauhean isoja eroja sen mukaan, että missä puolella Suomea liikkuu, että kuinka hyvin se tunnetaan, miten vahvasti on ollut sit niillä paikallisilla toimijoilla käytössä. Ja nyt tammikuussa julkaistiin uusin tämmöinen teknologiaraportti Pohjoismaiden koulusta, niin siellä tämmöinen ihan keskeinen trendi oli nämä oppijat sisällön tuottajina, students as creators, ja se tarkoittaa tietysti paitsi sitä, että osataan tehdä erilaisia videoita ja digitarinoita ja oppijat yhdessä digivälineitä käyttäen tuottaa sisältöä, niin siihen kuuluu keskeisesti myös tämä ymmärrys näistä tekijänoikeuksista. Ja kun puhutaan tekijänoikeuksista, niin CC-lisenssiä ei silloin oikein voi olla huomioimatta. Että se on yksi keskeinen tulevaisuuden taito. Tämä Creative Commons-lisenssi on maailman käytetyin avoin lisenssi, eli käyttölupa. Se on kansainvälinen epäkaupallinen hanke. Sillä on hyvät, selkeät suomenkieliset verkkosivut. Ja se ideahan tässä on se, että kun jaat vaikka jotain omaa materiaaliasi, niin jos et sä millään tavalla siihen merkitse tai liitä siihen materiaalin tietoa, että muut saa sitä käyttää, niin silloin sulla itselläsi on aina tekijänoikeudet. Eli muut ei voi sitä muokata esimerkiksi omaan käyttöön ja hyödyntää sitä opetuksessa, vaan se täytyy erikseen kertoa. Ja se kätevin tapa, helpoin tapa kertoa on se liittää siihen tämmöinen CC-lisenssi. Ja sen CC-lisenssin avulla siis se perusidea on, että sä voit antaa muille käyttäjille sitä tekijänoikeuslakia laajempia oikeuksia hyödyntää sitä sun materiaalia. Ja siinä on muutamia erilaisia ehtoja sitten minkä mukaan toimitaan. Mutta siihen on paljon muitakin perusteita. Ja yksi on se, että tämä CC-lisenssijärjestelmä on paljon selkeämpi ja helpompi kuin 60-luvulta oleva tekijänoikeuslaki, mikä ei oikein ole ajantasalla enää tässä digimaailmassa. Ja tämä kannattaa myös opettaa niille omille opiskelijoille, että kun he tekee erilaisia oppimistehtäviä ja etsii sinne videoita tai taustamusiikkia kuviinsa tai muuta, niin kun tuntee tämän CC-lisenssin idean, niin sitä materiaalia löytää helposti. Toisin kuin jos lähtee vain tekijänoikeuslaista, että valokuvan suoja-aika on 50 vuotta valmistumisesta, niin mistä semmoisia kuvia löytää, ei välttämättä netistä kauhean helposti. Tämän Creative Commons-järjestelmän verkkosivulla on 2 tämmöistä kuvaa ja tuolta löytää semmoisia hakukoneita, mitkä osaa hyvin etsiä sitä avointa sisältöä. Toki Googlekin sitä tekee, mutta tuota kautta ehkä vielä helpommin löytää semmoista sisältöä. Ja sitten toinen puoli on se, että silloin kun jakaa jotakin avoimesti, esimerkiksi nyt tässä jaa jotain viikon aikana, niin tuolta julkaise avoimesti kohdasta, kun etenee, niin sieltä saa semmoisen rastiruutuun tehtävä systeemin, mistä saa sitten sen lisenssikuvakkeen, paitsi ihan kuvana ja tekstinä, niin sen saa siellä myös koodimuotoisesti, jos sen vaikka jonnekin verkkosivulle haluaa viedä. Ja CC-lisenssin ehdot on nämä 4. Eli nämä 2 reunimmaista on ne, mitä on oppimateriaaleille tämmöinen epävirallinen suositus, eli nimetään se alkuperäinen tekijä ja linkki siihen alkuperäiseen tuotokseen tuodaan mukaan. Ja sitten, jos sitä tuotosta muokataan, niin se jaetaan tällä SA Share Alike-ehdolla, eli silloin siinä muokatussa tuotossa täytyy olla se sama lisenssi mukana. Ja sitten on mahdollista käyttää myös näitä keskimmäisiä kuvakkeita, eli kieltää täysin se kaupallinen käyttö. Silloin on hyvä määritellä vähän, että mitä sillä kaupallisella käytöllä tarkoittaa, koska siihen ei ihan yksiselitteistä vastausta meidän lakipykälistä löydy. Ja sitten toisaalta on mahdollista kieltää ne johdannaisteokset, eli silloin se on semmoinen ota tai jätä materiaali, mutta sä et voi millään tavalla sitä itse muokata. Ja kun näitä 4 erilaista ehtoa yhdistellään, niin me saadaan nämä 6 lisenssiä, joista näette, siinä on merkattu epävirallinen suositus noille oppimateriaaleille, ei toki ainoa. Kaikki tahot, jotka mä tiedän, jotka niin kuin oppilaitokset tai hankkeet suosittelee
CC-lisenssille jakamista tai osa pakottaa siihen, niin ei ole välttämättä määritellyt, että mikä lisenssi se täytyy olla. Usein suositellaan vain ylipäänsä CC-lisenssiä, mutta tämä varmaan on myöskin muuttumassa, kun tämä yleistyy. Myöskin Suomen julkishallinto otti hiljattain suositukseksi CC-lisenssin, eli siinä on tämmöinen lisenssi, että vaan lähde täytyy mainita. Ja sen avulla meillä julkishallinto jakaa paljon dataa maastosta, säästä, liikenteestä, taloudesta. Ja sehän on itse asiassa kauhean loogista, että kun ajatellaan jotain maanmittaushallitusta tai vastaavia tahoja, ne on verorahoilla tehnyt näitä karttatietoja, niin miksi ne ei olisi sitten veronmaksajien käytössä myös maksutta. Ja sitten toinen puoli, miksi siinä on toi lisenssi, on se, että toivotaan myös, että siitä syntyy liiketoimintaa. Eli erilaiset firmat voi tehdä vaikka mobiilisovelluksia, missä hyödynnetään tätä julkishallinnon avointa dataa, joka hyödyttää koko yhteiskuntaa, kun syntyy sitten uusia työpaikkoja ja liiketoimintaa ja näin edelleen. Sitten siellä on seitsemäntenä toi CC0-lisenssi, ja se tarkoittaa sitä, että tekijä on luopunut kaikista tekijänoikeuksista, mistä hän paikallisen lainsäädännön mukaan voi luopua. Eli se hiukan vaihtelee maailman eri maissa. Ja siitä hyvä esimerkki on nämä Pixabayn kuvat ja paljon muitakin kuvapankkeja, missä jaetaan kuvia, joita saa käyttää jopa ilman, että mainitsee lähdettä, valokuvaajaa tai piirtäjää. Toki se aina on niin kuin kohtuullista tai kohteliasta mainita, että kuka ne kuvat on tehnyt. Ja mä ainakin itse tykkään siitä, että ne omat kuvat erottuu sitten näistä yleisesti jaetuista kuvista, mutta ei ole välttämätöntä. Esimerkiksi kun tehdään Kahootin tapaisia tietovisoja, niin ei siellä ole mitään semmoista loogista paikkaa, missä kerrotaan, kuka sen valokuvan on ottanut, niin silloin nämä on kauhean käteviä käyttää tämmöiset kuvapankkien kuvat. No sitten tuossa on tuommoinen, mä oon tykästynyt tuohon, että 9 miljoonaa sivustoa käyttää CC-lisenssejä. Toi on jo muutaman vuoden takainen tieto, että niitä varmasti on huomattavasti enemmän, mutta kertoo myös siitä, että se on hyvä tunnistaa, mitä tämä Creative Commons-lisenssi tarkoittaa. Vaikka ne kaikki pienet yksityiskohdat ja eri lisenssit ei nyt jäisi mieleen, niin ne voi sitten tarvittaessa helposti selvittää. Mutta että hyvin moneen palveluun, kun sä lataat verkkoon jotakin videoita, valokuvia, dioja, erilaista sisältöä, niin sulta kysytään, että haluatko sä pitää ne kaikki oikeudet itsellesi vai annatko sä sitten jonkinlaiset oikeudet muillekin käyttäjille. Ja siinä hyvin usein käytetään näitä englanninkielisiä lyhenteitä näistä lisensseistä, että sen takia mullakin tuolla joissa kulkee ne molemmat versiot mukana. Kopiosta muutama vuosi sitten vähän selvitti, että miten sitten suomalaisissa oppilaitoksissa näitä käytetään. Sen selvityksen mukaan niin monet opettajat kokee semmoista osaamattomuutta, että ne ei tunne näitä tekijänoikeuskysymyksiä, ne koetaan kauhean hankaliksi ja rajoittaviksi, jolloin ne usein kokonaan ohitetaan. Ja tässäkin kyselyssä iso osa vastasi näihin kaikkiin kysymyksiin, että en tiedä, koska en ymmärrä, mitä se avoin lisenssi tarkoittaa. Että ei ole ihan helppo kysymys kaikille. Mutta että se vähän kertoo siitä yleisyydestä. Ja se on niin kuin selvää, että peruskoululukio on tuolla, jotka vähemmän CC-lisenssiä käyttää ja tuntee, koska heillä on niin hyvät kustantajien valmiit materiaalit, niin se tarve sille omalle materiaalille on vähäisempi. Mutta kuitenkin esimerkiksi peruskoulujen ja lukioiden opettajat, niin joka toisella oppitunnilla keskimäärin he käytti itse tekemäänsä materiaalia. Et kyllä siellä paljon tehdään, mutta jakamisen kulttuurissa ehkä sitten tullaan vielä vähän perässä näitä muita kohderyhmiä. No, tässä mun mielestä tiivistyy aika hyvin se, mistä tässä avoimessa jakamisessa on kyse, kun opetusalalla työskennellään. Lukekaa vaan toi teksti tuossa rauhassa. Tämä on yhden opettajan kommentti semmoisesta tehtävästä, minkä mä usein annan yhdessä vähän pidemmässä koulutuksessa. Eli mä annan listan opetusalan blogeja ja tehtävänä on lukea vähintään 3 blogikirjoitusta ja kommentoida niitä sitten sinne meidän koulutuksen blogiin. Ja se on monelle opettajalle yllätys, miten valtavasti verkossa on semmoista valmista materiaalia. Ja mä itsekin jotenkin kiinnostun näistä silloin, siitä on nyt jo kauheita, mitä sitten on 8 vuotta aikaa, alkoi semmoinen PAOK-hanke ja me tehtiin semmoinen osaamiskartoitus
kaikille Pirkanmaan toisen asteen opettajille. Ja siellä yksi kysymys oli se, että käyttääkö opettaja verkon valmiita materiaaleja? Ja jos käyttää tai ei käytä, niin miksi? Ja karkeasti yleistäen, niin puolet opettajista sanoo, että he käyttää niitä verkon materiaaleja sen takia, koska niitä on niin paljon ja ne on niin loistava hyviä. Ja noin puolet sanoo, että he eivät käytä, koska verkossa ei ole mitään materiaalia. Ja mun jotenkin semmoinen oma johtopäätös tästä oli se, että okei, netissä on hirveästi materiaalia, mutta opettajille ei ole aikaa etsiä sitä, taikka siihen aikaan niille ehkä kaikilla myöskään ollut osaamista löytää, että mistä sitä hyvää valmista materiaalia löytää. Ja lähdin sitten pitämään sille hankkeelle tämmöisiä oppimateriaalista verkosta koulutuksia, missä usein monta tuntia käytiin läpi erilaisia näitä oppimateriaalipankkeja, erilaisia sivustoja, mistä löytyi valmista materiaalia. Välillä tutkittiin niitä yhdessä ja välillä sitten jokainen etsi juuri siihen omaan oppiaineeseen omalle kohderyhmälle. Ja tämä oli monta vuotta mun kaikista katsotuin diasarja tuolla Slideshare-palvelussa. Et selvästi niinku tarvetta sille valmiille materiaalille on ja sitä haluttaisiin käyttää, mutta se on hirveän iso työ sitä sitten loppujen lopuksi etsiä. Mä sen diasarjan tuossa hiljattain päivitin, mutta en sitä nyt mitenkään kaikkia linkkejä käynyt sieltä läpi. En ole kauhean paljon sitä nyt viime vuosina käyttänyt. Mutta et se isoin haaste varmaan siinä, että netissä on paljon materiaalia, mutta jotta löydät juuri sellaisen, joka on juuri siihen viidennen luokan maantietoon hyvä, niin se onkin iso työ. Ja se on se, missä tarvitaan sitä jakamista. Eli ei se jakaminen ole vaan sitä, että mä jaan sulle mun materiaalit, vaan mä jaan sulle linkin, missä on hyvää materiaalia myös tälle sun ryhmälle. Että semmoista niinku monenlaista osaamisen jakamista, niin se on se, mitä tarvitaan. No sitten jos hypätään vähän henkilökohtaisempaan, niin hypätään tuonne kotiäitivuosiin. Ja sieltä on mun ensimmäiset kokemukset kolmen lapsen kanssa. Oli monta vuotta kotona, niin siitä, että mitä se tämmöinen osaamisen jakaminen ja vertaistuki verkossa tarkoittaa. Eli mä toimin aktiivisesti tämmöisessä imetystukiryhmässä, missä äidit tuki toinen toisiaan sitten paitsi imetyksessä, niin ylipäänsä tähän pienten lasten vauvojen kanssa elämään. Jaettiin niitä kokemuksia, mitä siitä löytyy. Kirjoitettiin näitä usein kysyttyjä kysymyksiä ja jaettiin niitä elämän iloja ja suruja. Ja siitä muistan hyvin sen, minkä usein muistan opettajienkin kanssa, että ei kaikkiin ongelmiin ole sitä ratkaisua eikä vastausta, mutta se, että sitä saa jakaa yhdessä muiden kanssa, jotka on samassa elämäntilanteessa, niin usein sekin jo auttaa tosi pitkälle. No sitten lähdin äitiyslomien jälkeen töihin ja mä olin yliopistolla. Tein tosiaan näissä erilaisissa opetuksen kehittämishankkeissa töitä. Ja niinä vuosina sitten, niin mä muistan 2009 oli järjestetty yksi konferenssi, jossa Kirsti Lonka oli puhumassa. Ja hän sen oman seminaalin pääpuheenvuoron alkuun kertoi, että itse asiassa yksikään dia, mitä hän tässä esityksessä esittää, ei ole hänen omansa, vaan ne on kaikki jotenkin yhteistyön tulosta. Ja mä olin niin kuin aika kauhuissa, että miten se tuommoisen kehtaa tunnustaa. Että eikö se ole niin kuin aika nolo, että proffalle ei ole edes omat materiaalit, kun ne on porukalla tehty ja muuta. Mä olin niin kuin vielä ihan ulkona näistä jakamisen ja yhteistyön kuviosta. Se oli sitä aikaa, kun mä jaan diat paperilla tai pdf-nä, ettei kukaan vaan voisi niitä hyödyntää. Ja sillä lailla meidän koko työyhteisö muutenkin työskenteli. No siitä lähti sitten elämä muuttumaan. Mulla oli näinä vuosina ilo olla semmoinen kollega, joka oli kovasti innostunut aika pitkälläkin näistä verkkopedagogiikan kysymyksistä. Hän oli viereisessä huoneessa. Ja tosi usein, kun hän kulki mun huoneen ohi, niin se pysähtyi sillä lailla, että Magdalena, onko se ikinä kuullut semmoisesta kuin Wikipedia? Ja mä ajattelin, en, mikä se on. Sitten se tulee siihen mun koneelle, me avataan Wikipedian sivu, se pari minuuttia kertoo ja näyttää, mikä se on, ja sitten se jatkaa matkaansa. Ja tämmöisiä pieniä syötteitä silloin tällöin eri palveluista ja verkon mahdollisuuksista hän jakoi, ja se oli kauhean jotenkin tärkeä juttu, että löytää sitä työyhteisöstä ne, jotka on kiinnostunut, mutta jotka ei vielä osaa, jolle voisi silloin tällöin antaa vinkkiä eteenpäin. Sitten mä lähdin ensimmäiselle ITK-päiville. Mä en silloin alkuun ymmärtänyt oikein sitä kieltä, mitä puhuttiin. Mä olin ihan pihalla kaikesta, mutta kun se jotenkin kuitenkin kiinnosti, niin,
niin siihen sitten vähitellen lähti sisälle. Ja sitten näihin vuosiin kuuluu myöskin se, että opetushallitus, jonka hankkeita me paljon tehtiin, niin me ymmärrettiin heidän haku näistä kriteereistä, että meidän on pakko ottaa verkko-oppimisympäristö näihin meidän opettajien täydennyskoulutuksiin, jotta me saadaan rahoitusta. Ja mä olin vielä ihan kauhuissa, että miksi me pitää jotain Moodlea tai mikähän se oli se Moodle edeltäjä, miten me käytettiin Optima vai WebCT:tä, että miksi meidän pitää niinku semmoinen ottaa, että se on niin kätevä, kun kaikki tehtävät tulee mulle sähköpostin liitteen, että mä tulostin ne ja sitten aina ennen lähipäivää mulla oli hirveä nippu paperia, missä mä luin ne tehtävät, että silloin ei vielä niin jaettu verkossa, vaan se oli sitä opettajalle palauttamista. Mutta tämmöisiä vaiheita. Sitten 2009 mä aloitin tämmöisessä Pirkanmaan toisen asteen hankkeessa, ESR-hankkeessa. Ja meillä oli tavoitteena ylipäänsä tämmöinen avoimen ja yhteisöllisen oppimiskulttuurin edistäminen, mikä me alkuun ymmärrettiin varmaan aika paljon siinä, että opettajat jakaa kokemuksia toinen toisilleen ja nimenomaan niin kuin ylitetään niitä oppilaitosrajoja, tehtiin erilaisia työryhmiä ja annettiin rahoitusta opettajatiimeille, jotka oli eri oppilaitoksista. Ja se avoin jakaminen tuli siinä vasta sitten muutaman vuoden päästä mukaan. Eli me rupesi hanke olemaan puolivälissä, kun musta tuntui, että nyt mä oon vuosikaudet saanut niin paljon ihmisiltä, jotka jakavat avoimesti verkossa. Ja rupesi vähän miettiä, että vieläkö mulla tämä toimii, että mä jaan ne PDF-nä ja paperilla, ettei muut vaan voi käyttää mun materiaaleja. Me annettiin vuosittain palkinto ja 2010 annettiin se avoin oppimiskulttuuriteko palkinto 3 Rellun äidinkielen opettajalle. Ja he olivat silloin tehneet jo monta vuotta töitä sen eteen, että pakollisilla äidinkielen kursseilla ei käytetä ollenkaan noita oppikirjoja ja jokaiselle kurssille oli oma Moodle-alusta ja ne oli kenen tahansa opettajan käytössä. Eli kun yksi näistä 3 opettajasta teki jotain muutoksia tai parannuksia, niin se oli saman tien jokaisen käytössä. Mä muistan, että silloin kun palkintoa jaettiin ja mä kuuntelin, mitä ihmiset kuiski siinä pöydässä, missä mä olin, niin kaikki ihaili ihan suunnattomasti sitä, että 3 ihmistä jakaa kaiken niin kuin toinen toisilleen ja kehittää sitä yhdessä. Mutta samaan aikaan kaikki oli vähän sitä mieltä, että ei toi kyllä meillä onnistuisi. Et oltiin vielä skeptisiä, että kuinka se siinä lähtisi toimimaan. Mutta sitten tosiaan 2012 keväällä niin mä päätin, että nyt mä rupean jakamaan kaikki koulutusmateriaalini SlideShareissa avoimella lisenssillä. Se oli tavallaan se malli, mitä sitten ihmiset, jotka oli mua niin kuin pidemmällä näissä digijutuissa, niin he tekivät. Ja ajattelin, että lähden kokeilemaan sitä samaa. Ja sai meidän hanketiimin innostumaan siitä ja siitä se levisi vähitellen. Koko työyhteisössä ruvettiin tekemään. Meitä oli silloin 20 henkeä kaupungin opetusteknologiakeskuksessa töissä. Ja siitä se tuli sitten samana vuonna vielä Tampereen kaupungin tämän somen opetuskäytön ohjeisiin. Ja mä oon nähnyt tämän monessa muussa paikassa, että kun yksi ihminen innostuu avoimesta jakamisesta ja aloittaa sen jakamisen, niin aika pian moni muu lähtee mukaan. Että vaikka kaikki ei siitä heti innostu, niin sitten kun ne näkee ja kokee, mitä se on, kun heille vaan annetaan ja annetaan ja annetaan, niin jossain vaiheessa tulee se, että no okei, mäkin voisin antaa sulle jotakin takaisin. Mutta siinä jakamisen matkalla niin, ja niin kuin Paukin ensimmäisenä vuosina, niin se oli mulle samalla se hyppy sinne, että mikä tämä sosiaalisen median maailma on. Ja mä lähdin kauhean paljon opettelemaan näitä ihan työkalu edellä. Mun piti opetella, mikä on Twitter, mikä on blogi, mikä on wiki. Ja monessa palvelussa kesti aika pitkään, niin kuin mä keksin sille oikeasti niin kuin mielekästä käyttöä ja pääsin niin kuin hyödyntämään sitä. Ja Twitter oli yksi niistä, että mä yli puoli vuotta käytin niin kuin ITK:ssa 2010 mä tajusin, että mistä siinä on kyse, miksi siellä kannattaa olla omalla nimellä avoimesti jakaa niitä ideoita. Ja sitten kun se oivallus sieltä löytyi, niin alkoi myöskin syntyä ne verkostot, jos sitä apua ja tukea sai tarvittaessa, mistä voi ottaa vastaan muiden jakamaa materiaalia, mihin voi itse sitten jakaa sitä sitten eteenpäin. Ja jos sen verran siitä lisenssistä, toi on siltä hetkeltä, kun mä klikkaan hiirellä, että nyt lähti PAOK 2 hankehakemus.
Eli silloin hankkeena sitouduttiin tuohon CC-lisenssiin. Meillä oli siis noin 100 opettajaa, jotka sai rahoitusta tältä hankkeelta, ja jokainen joutui sit sitoutumaan siihen, että hankeajalla tehty jaetaan CC-lisenssillä. Meillä ei ole tiedossa, että yksikään olisi sen takia jättänyt ottamatta sitä hankerahoitusta vastaan. Yksi taho jätti ottamatta sen takia, kun ne tajusi, kuinka suuri byrokratia siinä EU-hakemuksessa on, että saat 3 tonnia, niin joudut tekemään niin paljon paperityötä, että sitä ei sitten haluttu. Ja aika me jouduttiin taistelemaan kaupungin kanssa, että siellä johdossa ymmärrettiin, mitä tämä avoin jakaminen tarkoittaa. Niin kuin arvata saattaa, niin kaupungin lakimies ei noina vuosina tuntenut asiaa ollenkaan, että siitä käytiin neuvotteluita ja selvitettiin, ja siinä oli iso avuksi se, että me saatiin rahoittaja ymmärtämään, mitä tämä avoin jakaminen tarkoittaa. Sitten rahoittaja lopulta totesi, että itse asiassa ilman tätä lisenssiä ei voi ESR-hanketta toteuttaa, jolloin se oli sitten selkeä, että me sitouduttiin siihen lisenssiin, ja sen ansiosta se meidän tiimi, kun meitä oli siinä se 3000 opettajaa siinä hankkeessa, niin sitten niitä dioja katsottiin, oliko se nyt 82 000 kertaa sen hankkeen aikana. Eli se oli hyvin jo selkeästi nähtävissä, että hankkeen jakamia materiaaleja käytettiin paljon sen Pirkanmaan toisen asteen ulkopuolelle, ja me saatiin siitä paljon, paljon myöskin palautetta. No, tässä on vähän näitä mun omia pohdintoja sitten, että miksi sitten jakaa avoimesti. Niin kyllä siinä keskeinen ajatus oli se, että mä olin monta vuotta ollut vaan se vastaanottava osapuoli. Mä olin saanut verkosta kuvia, materiaaleja, ideoita, ajatuksia, ja tuntuu, että nyt on mun vuoro ruveta myös jakamaan. Ja ne edelläkävijöiden esimerkki totta kai siihen kannusti, teitä on täällä mukana tänäänkin webinaarissa. Ja sitten myös se, että siinä vaiheessa mä olin jo muutaman vuoden tehnyt näitä digijuttujen kouluttamisia, että alkoi olla myös sitä osaamista, että uskalsi siinä mielessä jakaa. Mutta sitten kauhean keskeinen tekijä oli myös se, että mä oon ESR-hankkeissa hyvin vahvasti sisäistänyt sen rahoittajan toiveen, että hankkeen täytyy näkyä. Se, että hanke on esillä, hanke jakaa niitä tuloksia, niin se oli niinku se semmoinen oleellinen juttu. Et se, että mitä se teki mun omalle verkkonäkyvyydelle ja muulle, niin sen mä tajusin vasta paljon myöhemmin. Tämä oli tässä vaiheessa vielä sitä, että hanke edellä. Ja sitten toisaalta tajusin sen, että se myös edistää sitä asiaa. Saadaan se tieto- ja viestintätekniikka pedagogisesti mielekkäällä tavalla sinne käyttöön. Niin totta kai sitä edistää se, että kun mä koulutan opettajille, miten blogit toimii opetuskäytössä, niin opettaja saa sen saman diasarjan minulta ja voi muokata siitä oman version, kun hän opettaa blogien käyttöä omille opiskelijoilleen. Eli tämä idea. Ja sitten ihan semmoinen halu auttaa toisia. Sittenhän se kouluttaminen aika paljon on, että auttaa ja tukee niitä sitä osallistujajoukkoa sitten heidän matkalla eteenpäin. Ja sitten myöhemmin tosiaan tajus sen, että mitä kaikkea muuta siinä saa kaupan päälle. Eli se ammatillinen verkkoidentiteetti tavallaan, niin se verkkonäkyvyys lähti siitä muodostumaan jo pari vuotta ennen kuin mä varsinaisesti tarvitsin sitä, jos tarvitsemisella on, että ajatellaan sitä, että työt loppuu ja pitäisi työllistää itsensä. Ja sitten myöskin se positiivinen palaute on ollut ihan huikeeta. Mä muistan, kun mun ensimmäisiä dioja oli katsottu 100 kertaa, ja SlideShareilta tuli semmoinen viesti, että hei, onneksi olkoon, 100 ihmistä käynyt katsomaan sun slideja. Ja sitten tuli se, että 1000 kertaa katsottu, että sun täytyy tehdä jotain oikein tosi hienoa. Ja sitten vähitellen SlideShareen sijaan alkoi sitten käyttäjät laittaa somen kautta siitä kommentteja ja kiitoksia. Kyllä se on, se niin kuin yllättää koko ajan, miten ihmisiä tapaa, niin miten paljon he kertoo saaneensa sitten siitä jaetusta materiaalista, ja se totta kai kannustaa sitten jatkamaan sitä jakamista. Ja kyllä se helpottaa omaa työtä, kun ei tarvitse siellä kopiokoneen äärellä seisoa ja manata, kun kopiokone jumittaa. Taikka sitten ihan sillä tavalla, että kun ne kerää yhteen paikkaan, niin usein on niin, että koulutuksissa, että vaikka se olisi niin kuin koulutuksen teemana olisi vaikka, että erilaiset videot ja animaatiot iPadilla,
niin sitten siellä on kuitenkin joku, jolla nyt on se koulun iPad, mutta hän varsinaisesti haluaa käyttää Android-laitteita, niin sitten voi heti antaa linkin, että katso mun blogin sieltä koulutusdiojen digitarinat kohdasta, että siellä on kerrottu samoja sovelluksia myöskin Androidille. Eli pystyy niin kun monessa tilanteessa vähän ohi sen teeman, niin auttaa ihmisiä sit niissä yksilöllisissä teemoissa. Täällä on yhtenä esimerkkinä. No sitten, kun oli tarpeeksi monta vuotta ollut somessa, niin tuntui, että ne omat materiaalit oli ihan ympäri ämpäri nettiä. Välillä oli itsekin sillä, että missä kaikkialla mä oon. Ja sitten tietää, että kun toimii hankkeessa, kiertää kouluttajana ympäri Pirkanmaata, niin ihmiset myös googlettaa ja katsoo, että kukas toimat Leena on. Niin rupesi tuntuu siltä, että olisi kiva, että olisi yksi paikka, mihin olisi yhteen kerätty ne verkot. Et samalla tavalla, kun olette kuulleet tästä opetuksen tähtimallista, puhutaan, että jokaisella kurssilla tai ryhmällä pitäisi olla yksi sellainen kotipesä, yksi verkko-osoite, mistä löytyy sitten kaikki somepalvelut, mitä käytetään. Niin ihan samahan se on niin kuin yksilöilläkin, että on hyvä olla yksi paikka, mistä kaikki tärkeät niin kuin ammatilliset jutut löytyy. Ja no, tuossa on vähän tilastoa sitten. Palkhanke kesti vappuun 2014 asti ja tosiaan silloin jo tosi paljon meidän projektitiimin dioja oli katsottu ja sen lisäksi meillä oli kaikennäköisiä blogeja ja vikejä ja verkkokursseja, hyvin monenlaista sisältöä, mitä me jaettiin ja jotain päivänä ja muutenkin pantiin niitä sitten verkkoon jakoon. Se, mikä oli kauhean hyvä asia näin jälkikäteen ajateltuna, oli se, että me tehtiin oikeastaan kaikki jakaminen omissa nimissä eikä hankkeen nimissä. Eli esimerkiksi kaikki diat mä jaoin omalla Slideshare-tilillä, mutta mä vaan linkitin tai upotin ne sitten sinne meidän hankkeen verkkosivulle. Ja siinä vaiheessa, kun hanke päättyi, niin se oli siitä muutama kuukausi, kun kaikki, tai hankkeen verkkosivu, se oli Ningi-ympäristö, niin se poistui kokonaan käytöstä. Mutta ne materiaalit on edelleen siellä alkuperäisillä paikoilla. Toki sitten noin wikit ja blogit ja semmoiset on kaikki olemassa, mutta katosi niin kuin se sivu, mihin ne oli koottu yhteen. Ja loppuraportissa tietysti, kun sitä itse pääsin kirjoittamaan, niin kehuttiin tuota CC-lisenssiä, että se oli kauhean hyvä ratkaisu hankkeelle. Annoin ministeriöön asti palautetta, että tämä CC-lisenssi pitäisi olla niin kuin semmoinen perusedellytys kaikelle tämmöiselle hankerahoitukselle, mutta joka tapauksessa niin hyvin se siinä toimi. No, hanke päättyi ja samalla se 5 vuoden työsuhde päättyi ja sitten mä mietin, että mitä sitä seuraavaksi rupeisi tekemään ja pari viikkoa ennen hankkeen päättymistä oli ITK-konferenssi, mistä Anne otti musta tämän kuvan. Mä olin siellä tämmöinen vapaa vappuna pinssin kanssa sitten töitä etsimässä ja konferenssihan on siihen loistava paikka, kun sä esittäydyt uusia ihmisten kanssa, niin sä yleensä kerrot nimen ja työpaikan ja sitten kun sitä työpaikkaa ei ollut, vaan pääsi kertomaan, että itse asiassa olin tässä vapaa vappuna pari viikon päästä, niin se toi sitten monenlaisia keskusteluita. Ja se ei ollut montaakaan viikkoa ITK:n jälkeen, kun mä jotenkin oivansin ja tajusin, että kaikki se työ, mitä mä olin hankeajalla tehnyt, jakaen niitä materiaaleja ja osallistuen näihin sosiaalisen median keskusteluihin ja muihin, niin se itse asiassa tarkoittaisi sitä, että mä voisin todennäköisesti työllistää itseni ihan tämmöisenä keikkakouluttajana freelancerilla ympäriinsä. Ja oma merkityksensä on sillä, että kun sä jaat avoimesti, niin se tarkoittaa myös, että ne kiitokset ja kehut tulee avoimesti. Tässä on nyt ihan muutama Twitter-viesti viime ajoilta, mutta se, että kun jakaa avoimesti, niin kiitokset tulee julkisesti. Totta kai, jos sä mokaat ja rikot tekijänoikeuksia, niin silloin myös ne haukut voi tulla julkisesti. Et kyllä siinä jakaessa täytyy nämä tekijänoikeudet myöskin ymmärtää. Se, että mitä ne tarkoittaa. No, tässä on vähän vielä näistä jakamisen paikoista. Eli siinä on toi mun blogiosoite. Se on tosiaan se, mihin mä niitä kerään ja kerään niitä erilaisia materiaaleja. Blogi on vähän samanlainen kuin mitä usein puhutaan LinkedInistä, että on myöhäistä lähteä siinä vaiheessa rakentaa LinkedIn niin kuin sitä profiilia, kun tietää, että kohta työt loppuu.
loppuu, vaan se pitäisi tehdä pari vuotta etukäteen, se pitäisi tehdä ajoissa. Ja ihan sama juttu blogin kanssa, että puolet mun blogin kävijöistä on viimeisen vuoden ajalta ja samoin puolet noista slideshareen kävijöistä karkeasti on viimeisen vuoden ajalta. Eli ne ensimmäiset vuodet oli semmoiset, että kyllä mä yhtä paljon kirjoitin ja jaoin, mutta ei ihmiset ollut löytänyt niitä vielä. Että se kestää useita vuosia, että tulee löydetyksi ja tunnetuksi ja näkyy tuolla verkossa, jotta sitä kautta voi sitten itsensä työllistää. Mutta mä oon suunnilleen 3 blogikirjoitusta kuukaudessa kirjoittanut. Ennen kuin blogi alkoi, mä pelkäsin, että voisin mä perustaa blogia, että miten mä keksin sinne kirjoitettavaa. Ja sitten kun se blogi oli, niin siitä alkaen mulla on koko ajan ollut niin kuin mielessä 10 aihetta, mistä voisi kirjoittaa, jos vaan olisi aikaa. Että sitten täytyy tehdä niitä valintoja siitä, että mitä sinne kirjoittaa. Ja sitten toi slideshare varmaan on se käsittääkseni, mistä mut parhaiten tunnetaan ja mikä niin kuin eniten liittyy tähän jaa jotain teemaan, että jakaa omia oppimateriaaleja. Eli mulla on siellä valtava määrä diasarjoja, missä ohjeistan ja opetan näitä erilaisia sosiaalisen median verkon työkaluja ja pilvipalveluita. Ja se oli iso juttu aloittaa se jakaminen. Mä sitä ainakin puoli vuotta mietin ja harkitsen, uskallanko jakaa julkisesti. Varmaan siinä on se sama pelko kuin yleensä, kun jakamaan lähdetään, että onko nämä mun materiaalit tarpeeksi hyviä, kehtaanko mä jakaa näitä. Ei sinänsä se, että etteikö voisi jakaa, mutta onko nämä tarpeeksi hyviä. Ja jotenkin kyllä tiedostin sen, että niin kauan kun mä näytän niitä vaan osallistujille, niin heihin nähdenhän mä oon aina tai lähes aina se asiantuntija, mutta sitten jos mä jaan ne julkisesti, niin sitten mua verrataan muihin asiantuntijoihin ja kehtaako näitä näyttää, mutta kyllä se kannatti sitten jakaa. Ja totta kai mulla on hirveän paljon toistoa koulutuksissa ja vedän niin kuin eri oppilaitoksissa ja eri hankkeissa hyvinkin samoja teemoja, joten sen takia, kun niitä dioja on paljon, niin mä siellä omassa blogissa, siellä on sisällysluettelosta löytyy semmoinen kohta kuin koulutusdiat, niin sinne on kerännyt näitä dioja, mitä usein käytän ja usein päivitän. Koska just tommoset diat vaikka Twitter-opetuksessa ja verkostoitumisen välineenä, niin mä oon tehnyt sen joskus ehkä 4 vuotta sitten. Niin silloin sun pitää SlideShareista kelata sinne 230 diasarjaa taaksepäin, jotta sä löytäisit sen, koska se on alun perin julkaistu silloin. Mutta kun SlideShareissa voi kätevästi aina päivittää sen vanhan päälle sen uuden version, niin sen takia mä oon nostanut blogissa esiin tämmöiset uudelleen päivittyvät diasarjat sinne sitten eteenpäin. Okei. Me aletaan päästä kohti loppua. Muutama dia ja ajatus tässä vielä sitten ehkä kuulen teidän ajatuksia, kysymyksiä ja kommentteja. Teillä on aika lailla osallistujat täällä itse asiassa kaikki semmosia, tai oliko kaikki vai melkein kaikki, jotka mä tunnen ja tiedän muutenkin, niin en ole nyt tähän kauheasti kysymyksiä ja keskustelua ottanut väliin. Mutta siis kertaakaan en ole katunut sitä, että on ruvennut jakamaan, enkä keksi syytä palata siihen vanhaan. Se on ollut ilman muuta iso yllätys, mitä etuja se tuo tullessaan. Ja tälleen kun tekee näitä keikkakouluttajan hommia, niin kyllä mä jatkuvasti saan viestejä. Kun mä oon pidemmän aikaa seurannut sua jossain, ne on lukenut mun blogia tai ne on löytänyt jonkun mun diasarjan ihan vaan googlettamalla tai jotakin ja sitä kautta pyydetään kouluttamaan sitten niitä teemoja. Ja kyllä mä oon niin kun tosi pitkään kokenut, että oikeastaan siitä PAOK-hankkeen niin kun alusta alkaen, että niin kuin mun tehtävänä on auttaa opettajia siinä heidän omassa työssä ja toisaalta toinen missio on se, että edistää tätä digiloikkaa tai TVT:n pedagogisesti mielekästä hyödyntämistä, niin niitä molempia mun isoja tavoitteita palvelee se, että mä jaan ne materiaalit verkossa. Ja mulla on nyt kohta, nyt tulee vappuna, nyt tulee se kolme vapaata vappua takana tai 3 vuotta tulee täyteen freelancerina ja sillä tiellä kyllä mielelläni aion jatkaa. Et on sivutoimisesti parissa kahden eri korkeakoulun tämmöisessä hankkeessa mukana ja monenlaista työviritystä tässä tietysti on, mutta kauhean tyytyväinen on tähän nykyiseen
nykyiseen työtilanteeseen ja näen, että se avoin jakaminen on pitkälti se, joka sen sitten mahdollistaa. Kauheasti rupesin tuossa sitten miettimään vielä eilen, että mä vaan kehun ja kehun tätä jakamista, että onko sille jotakin haittoja myös. Ehkä se, että se entisestään niin kun nostaa niitä omia kriteereitä, että ne pitäisi olla hirveän hyvät ja hienot ne materiaalit. Että mä teen aika paljon sitä, että kun mulla on koulutus ohi ja mä tuun lataamaan ne materiaalit verkkoon, niin mä voin siinä vähän hienosäätää. Jos ne kovasti kysyy jostain asiasta, niin mä tarkennan ohjeita vaikka siltä osin. Tai jos siellä on 5 ylimääräistä slaidia, mitä me ei käyty läpi, mä ehkä poistan ne sieltä. Ja tämmöistä pientä työtä siinä. Ja sitten se just, että jos on, voi olla, että koulutuksessa on 20 ihmistä, mutta sitten SlideShareen kautta niitä katsoo 3000 ihmistä, niin sitten tulee just se, että kyllä ne pitää aika hyvät olla, että niitä voi niin kuin siellä jakaa. Ja toi, mitä tuossa Kaisan kanssa puhuttiin itse asiassa tänään aamulla, se voi varmaan Kaisa kanssa ääneen tänne jakaa, niin oli se, että on myöskin vastuu siitä, että kun joissa jotakin kerrot, niin ohjeistat jotakin palveluiden käyttöä tai kerrot sen ominaisuuksista, niin sillä on vähän niin kuin vastuu myös, että se pitää paikkansa. Ja silloin on myöskin tärkeää, että siellä on aina se päivämäärä, että nämä ohjeet on ollut, koska nämä asiathan muuttuu. Mikään ei ole 2 kuukauden päässä samalla tavalla kuin tänä päivänä tässä digimaailmassa. Sitten siellä pitää olla näkyvissä, että nämä on nyt niin kuin maaliskuun 2017 mukaiset nämä diat. Että sitten vastuu on sillä kuulijalla, jos hän käyttää niitä kovin paljon jälkikäteen. No, niitä parhaita lähteitä sitten tekijänoikeuskysymyksiin. Tietysti se creativecommons.fi on hyvä ja sitten tämä Tarmo Toikkasen ylläpitämä opettajan tekijänoikeus.fi, niin siellä on jatkuvasti hyviä kommentteja ja kysymyksiä ja näkökulmia tekijänoikeuskysymyksiin. Ja sitten tietysti Kotec-hankkeen verkkosivuilta löytyy sekä uutta että vähän vanhempaa materiaalia, jotka toimii loistavasti. Ja sitten pistin tuohon vielä tuon oman artikkelin, minkä kirjoitin HAMKin julkaisusarjaan noin vuosi sitten, miksi jakaa avoimesti, niin siellä kanssa vähän avaan aika lailla tätä samaa asiaa, minkä nyt tässä olen kertonut, mutta sitten kirjoitetussa muodossa. Ja tässä on toiseksi viimeisenä Diana sitten näitä positiivisia puolia. Eli kyllä, niin kuin tästäkin Dian-sarjasta näkee, niin kyllähän täällä on hirvittävästi muiden kuvia ja niin kuin ihan surutta hyödynnän Tarmo Toikkasen materiaalia nimenomaan näistä tekijänoikeuksista ja CC-lisensseistä. Eli miksi mä pistäisin aikaa siihen, että mä tekisin ihan omat materiaalit, kun hänellä on niin hyviä materiaaleja. Mutta kuitenkin niin kuin täytyy niiden omien materiaalien olla itseni näköiset, että sitten mä oon kopioinut häneltä jotakin kuvia tai yksittäisiä dioja tai useampiakin dioja ja sitten siellä on ne tekijänoikeustiedot ja lisenssitiedot ja kaikki muut vaan sitten näkyvissä. Ja kyllä mä myöskin näen sillä pitkällä hankekokemuksella, että kyllä tämä edistää myöskin sitä hankkeiden toimintaa sekä jakaminen, se, että mä jaan eteenpäin, mutta myös se, että mä hyödynnän muiden tekemistä. Eli silloin hanketyöntekijänä myöskin mulla jää aikaa sitten muihin tehtäviin, kun mun ei tarvi uudestaan sitä pyörää keksiä, jos se pyörä on siellä verkossa jo helposti otettavana. Sitten mä oon tehnyt semmoisen käytännön, että vaikka mulla jokaisessa diasarjassa, siinä ensimmäisessä diassa on tämä CC-logo, eli ne, jotka tuntee tämän Creative Commons-systeemin, niin siitä hän ne tunnistaa, että mistä on kyse. Mutta sitten täällä viimeisessä diassa aina vielä avataan ja kerrotaan vähän yksinkertaisemmin, että mikä se verkkosivu on ja mikä on juuri se lisenssi, millä tämä diasarja jaetaan ja mitä se lyhyesti kirjoitettuna sitten tarkoittaa ja linkeistä löytyy lisää. Ja ainahan CC-lisenssi, se on vaan se lupa, mikä sulla on, ellei sä muita lupia kysy. Eli ainahan sä voit tekijältä kysyä sitten laajempia oikeuksia ja lupia käyttää tätä eri tavalla, kun se lisenssi automaattisesti kaikille sallii. Mutta ei muuta kuin kannustan kaikkia jakamaan, koska se hyvin todennäköisesti yllättää positiivisesti, mutta myös se, että on ihan sallittua aloittaa siitä, että hyödyntää vaan toisten materiaalia. Ja sitten voi mennä muutama vuosi ja sitten huomaa, että no nyt alkaa olla sitä osaamista ja halua siihen, että uskaltaa hypätä sille toiselle puolelle ja jakaa jotain omia materiaaleja vaikka tämän
teemaviikon puitteissa. Eli jos ei vielä tällä viikolla, niin vaikka vuoden päästä kuudennella jaa jotain viikolla sitten. Okei, kiitoksia. Tässä oli mun pitkä puheenvuoro. Ja mielelläni, jos on kysymyksiä tai kommentteja, tai ehkä teillä, kun katson osallistujalistaa, niin te jaatte omia kommentteja, kokemuksia tai ajatuksia, koska tiedän, että teitä on siellä muitakin Kiitos jakajia. Madleenalle. Mä oon nostanut nyt kaikkien oikeudet presenttorioikeuksiksi, niin että ottakaa vaan mikrofonia sieltä haltuun ja kysymyksiä ja kommentteja. Mun täytyy sanoa, että taas tuli jälleen kerran itsellekin hyviä vinkkejä näistä materiaalien ihan käytöistä. Ja ihan tämä viimeinen, mitä sanoit, että tälle viimeiselle sivulle laittaa selvennys siitä, että mitä se lisenssi ihan oikein todenteolla tarkoittaa, niin tämä oli taas jälleen kerran hyvä muistutus, että näinhän se just pitää tehdä, eikä vaan jättää sitä sen etusivun kuvapalkkiin. Me ollaan aikaisemminkin saatu semmoisia ihan, niin kuin joku on vaan sanonut, että kun siinä on se pelkkä ikoni, niin ei sitä muista, mitä ne tarkoittaa, ne kaikki kirjaimet ja muut. Tämä oli tosi hyvä vinkki. Joo. Mitäs Eija, Tero, Leena, Anne, minkälaisia ajatuksia sieltä? Tässä on Eija, kuuluuko ääni? Niin mä kans ajattelin, että toi oli hirmu hyvä idea tämä just, että avataan noin lisäksi. Mä oon aika usein, kun koulutan, niin mulla on etusivulla toi logo. Tosin sit logosta on sitten linkki eteenpäin, että sieltä voi sen mä voin avata sitten ja näyttää, että mistä on kysymys. Kyllä mullakin on se etusivulla se logo ja mä lähes poikkeuksetta myös kysyn, että kuinka moni tunnistaa tämän ja sitten kerron, mitä se logo tarkoittaa. Mutta sitten mä oon huomannut ainakin toi SlideShare, kun se ei juuri tee niitä hyperlinkkiä sinne, eikä onko se niin, että se ei koskaan tee parista ensimmäisestä slaidista, niin sitten mä oon liittänyt, että mä en yleensä näytä tätä diaa sitten enää, koska mä oon kertonut sen siinä alussa, mutta sitten kun mä jaan ne diat, niin se on siellä kuitenkin. Vähän niin kuin muistutuksena. No, mulla on SlideShareen kanssa ollut ongelmia just tässä, että kaikki linkit ei toimi, että rupesin sitten käyttämään tekemään dioja tuolla Googlen Drive. Joo. Ja Anne tarkentaa tuonne chattiin, että kolmen ensimmäisen sivun linkit ei toimi siellä SlideShareissa, mutta sehän ei muutenkaan noita hyperlinkkejä kauhean hyvin toimi. Et sen takia mäkin käytän, jos on semmoinen koulutus, missä pitää paljon mennä sit johonkin osoitteisiin, niin mä voin tehdä vaikka blogikirjoituksen, missä mä jaan ne slaidit ja nostan ne linkit hyperlinkkeinä, mihin on tarkoitus mennä sit siihen itse blogitekstiin tai muualle vähän sit tilanteen mukaan. Joo. Mites meidän muut hanketoimijat, kaikki olette pitkän linjan hankelaisia. Tuossa oli, toki oli mun mielestä tärkeä pointti, mitä sanoit siitä, että sitten kun ollaan kerätty ja julkaistu ja onkin joku tietty alusta, joka lähtee niin sanotusti alta, niin kuin sen Ningin kanssa silloin kävi, niin just tämä, että niitä ne, ei ole tavallaan vain yhdessä paikassa, vaan just se yksi, minkä tietää tämän kautta, pystyy ylläpitämään, kenties ottaa backupit niin, että se hallinta on itsellä. Minusta se oli myöskin tärkeä pointti siellä. Onko teillä muilla hankelaisilla ollut samantyyppisiä asioita tai muita keinoja, mitä te olette käyttäneet? Madleena, sinulla oli nämä sun omat kanavat. Leena, tuossa äsken näkyy, että kirjoitat jotain. Voit käyttää ääntäkin. Kuuluuko tämä mun ääneni? Kuuluu. Aha, yllättäen kuuluukin tällä kertaa. Niin kiitos Madleena, oli todella hyvä kertaus kaikesta ja jotenkin tuli sellainen olo, että tämä luento pitäisi nyt levittää kaikille, jotka vaan jotakin jakavat ja tuottavat, koska mä ainakin huomannut noissa hankkeissa, että vaikka tästä kuinka puhuttiin, niin ei se kyllä vielä ole tullut arkipäiväksi niin, että se olisi ihan käytössä kaiken kaikkiaan. Että sun esimerkki tästä, kuinka tämä tehdään, niin on aivan tosi upea. Ja luulen, että tällä saadaan asioita paljon eteenpäin. Kiitos, että jaoit sen, niin sitä voidaan tuosta jakaa eteenpäin, muuttaa vain nimet. Siinä tietysti täytyy laittaa, että sun pohja tässä oli, mitä käytetään. Joo.
No, tuossa nyt on vaan miten teoskynnyksen ylittävää, että siitä vaan kopioimaan, ei siinä mitään. Ja kyllä tuohon, kun puhuttiin tuosta, että julkaistaanko omissa nimissä vai hankkeen nimissä, niin meitä oli siinä hankkeessa 3 henkeä täyspäiväisesti ja sitten osapäiväinen sihteeri siinä, niin me joskus tehtiin semmoinen sähköposti kuin pauk@tampere.fi. Niin jos mä nyt oikein muistan, niin saatiinko me siihen 1 viesti vuodessa, että noin 3, 4, 5 viestiä koko hankkeen aikana. Et myöskin ihmiset halusivat ottaa yhteyttä Matleenaan ja Kirsiin ja Anna-Maija ja niihin ihmisiin, ketä meitä hankkeessa oli. Helpompi lähestyä ihmistä kuin kasvotonta hanketta. Et se on myös niinku yksi osa tätä jakamista, mutta kyllä se toisaalta myös on niinku kohtuullista ja kiva ajatus, että se mitä on itse tehnyt, niin säilyy siellä omassa slideshareissa, koska vaikka työelämä vie sitten milloin mihinkin hankkeeseen, niin. Ja sitten ne on siellä alkuperäisessä linkissä aina löydettävissä. Anne tässä, morjesta. Kiitos Matleena. Mä niin ihailen sun hyvää systemaattisuutta, millä olet tehnyt tätä työtä. Ja just se, että sulla on tuommoisia temaattisia kokonaisuuksia siellä slideshareissa, päivität niitä, jolloin se kaikki on sillä lailla niin kuin helposti saavutettavissa ja helposti hahmotettavissa. Kyllä niin kuin tätä tallennetta suositellaan nyt kyllä noille hankerahoittajillekin, että vois laittaa niin kuin verkostoissa menemään, että tosiaan niin jaettaisiin. Ja mä en näe siinä niin kuin mitään huonoa, että se menee myöskin henkilön kautta. Kyllä PAOK-hanke on tullut nimenomaan teidän tekijöiden kanssa tutuksi ja muistuu edelleenkin mieleen hirmuisen hyvin, että ei ole niin kuin teidän henkilöprofiilit syönyt sitä hanketta, vaan just silleen sopivasti ne, puolin ja toisin sitä mainetta ja tämmöistä näkyvyyttä tuonut. Hankkeiden yksi ongelma on justiin se, että sitten kun hanke päättyy, niin hautautuu. Ja tämä on kauhean kiva, että nämä materiaalit ja tämä niin kuin tapa julkaista ja tuottaa opettajille aineistoa on jäänyt elämään. Joo. Kyllä. Niinhän toi Yleisradiolta Tuija Aalto on sanonut, että tai antanut ohjeeksi, että tee niin iso osa siitä verkkoläsnäolosta omaan lukuun kuin mitenkään mahdollista ja työnantajan piikkiin, vaan se mikä yhdessä sovitaan. Ja kun ei se sitten kuitenkaan ole pois siltä, että niin mä nytkin olen monissa hankkeissa tavalla tai toisella mukana, niin kaikissa mä jatkan tätä avointa jakamista ja tätä ideaa. Ja sitten vaikka mä julkaisen ne omassa slideshareissa, niin mä upotan ne hankkeen blogiin tai vien ne hankkeen Facebookiin tai minne tahansa. Että se ei ole niinku mitenkään siltä hankkeelta pois. Että päinvastoin mä sanoisin, että paremmin mä vastaan ja ylläpidän niiden jatkumista, kun ne on omassa hallinnassa eikä sinne hankekauteen sidottuja. Ja toi mitä sanoit niistä diasarjoista, niin siellä on tosiaan siellä mun koulutustyöjen sisällä siellä on muutamia semmoisia 100 dian paketteja, että ne on ihan älyttömän laajoja, joita mä en koskaan käytä sellaisenaan. Vaan sitten kun mä menen johonkin oppilaitokseen, mä katson, että onko tämä alakoulu vai lukio, ja käyttääkö ne iPadeja vai Androidia, ja mitä ne erityisesti on toivonut. Ja sitten se on niin kuin itsellekin helpompi sit sieltä poimia ne sovellukset ja jutut ja sisällöt, mitkä sille kyseiselle kohderyhmälle on tärkeitä. Ja sitä varmasti moni muukin sieltä tekee, että voi sitten vähän valikoida. Ja sitten vielä yksi asia, mikä tuli tuosta mieleen, että kyllä mä silloin, kun pääsen vaikuttamaan hankehakemuksiin tai teen sitten freelancerina omia tarjouksia, niin kyllä mä myöskin mulla on sinne tapana laittaa, että mä jaan koulutuksen diat avoimella lisenssillä julkisesti verkkoon. Ja myöskin, jos mua pyydetään pitää webinaari, niin mä automaattisesti ilman, että pyydetään, niin sanon, että sen saa myös tallentaa. Että se on myöskin varmasti niin kuin positiivinen puoli, että heti siinä joku yhteistyö on alkamassa, niin kertoo, että kaikki menee jakoon ja sitä saa käyttää muutenkin kuin vaan silloin torstai-iltapäivänä kello 18 tai jotain. Eli ensin Leenalla käsi pystyssä ja sitten Terolla, niin jos Leena aloittaa. Niin tuosta vaan, kun sä ilmoitat julkisesti, että sä jaat kaiken, kohtaa sitä missään vaiheessa vastustusta, että ei, tai keskustelua siitä, että onko se mahdollista vielä tänä päivänä?
tuu kyllä mieleen. Vähän mä jännitin, kun mä oon jonkin verran tehnyt yrityksille koulutuksia, että mitä mieltä ne on. Ja mä oon sitten kuitenkin pannut sinne tarjouspyyntöön, että mä jaan ne niin kuin avoimessa verkossa myöskin, eikä kukaan ole sanonut, että ei saa jakaa. Että ei mulle tule kyllä mieleen semmoista, että olisi sanottu, että ei saa. Tai että se olisi jotenkin huono asia. En tiedä, tuleeko teille muille semmoisia. Oletteko te törmännyt siihen, että saisi niinku vastustusta sille, että ei saa jakaa tai se ei ole jotenkin hyväksi tai muuta. Oikeastaan niinku jos sanoit, että yksi taho, joka tätä ei kauheasti kannusta, niin sehän on OAJ, joka on sitä mieltä, että opettaja ei kuulu tehdä materiaalia eikä jakaa sitä varsinkaan ilmaiseksi ja niin edelleen. Mutta eihän he nyt ole henkilökohtaisesti mun toimintaan puuttunut, mutta sieltä suunnasta kai sitä eniten kritiikkiä tulee. Oppilaitosperspektiivistä tämä kysymys tuli, koska siellä usein kuitenkin sitten aina mietitään, että no onko tämä nyt sitten jakamisen arvoista. Niin, joo, se on se yleinen pelko, että onko se tarpeeksi hyvä. Et opettajista toki osa, kun he pohtii sitä omaa jakamista, niin pelkää, että jos he jakaa kaiken, niin sitten heidät korvataankin, että jos he jakaa vaikka kaikki webinaarinsa tallenteina, niin sitten heillä ei ole kohta työsuhdetta, mutta oppilaitos pyörittää niitä samoja webinaareja aina uusille opiskelijaryhmille. Ja toki opettajilla joillakin on pelkoa siitä, että työsuhde voi siitä loppua tai niin kuin vaikuttaa siihen. En osaa sanoa siihen, mutta mun kokemus on se, että mitä enemmän jaan, sen enemmän mua pyydetään myös paikan päälle kouluttamaan, koska ei se. Niin kuin Toikkasen Tarmo joskus sanoi, että ei hänen osaamisensa ole PowerPointeissa kiinni. Et vaikka on verkossa tunnettu niistä PowerPointeista, niin se on eri asia katsoa diasarja kuin se, että mä tuun paikan päälle vetämään siitä sen koulutuksen, mikä sisältää paljon muutakin kuin kalvosulkeiset. Sitten oli Terolla ja Eijalla oli sitten siihen Teron jälkeen. Okei, kuulukos? Kuuluu ääni hyvä. Mulla on itse asiassa tullut tässä nyt muutaman kerran, ja nämä on ollut just tällaisia niin kuin joko kustantajataho tai sitten joku firma. Jos on tehnyt jotain, mä oon kysynyt, että saako jakaa, niin ne on sanonut, että ei. Eikä että ne katsoivat, että sitten heille kuuluu kaikki se, mitä sä oot tehnyt. Ja vaikka mun mielestä se on itse asiassa, ei ole kauhean järkevää toimintaa myöskään sitten firmat, että yleensä ne hyötyy paljon enemmän siitä, että jaetaan ja samalla heidän jutut tulee tunnetummaksi. Mutta tässä on vielä niin kuin vahvaa vastustusta myös siellä kaupallisella taholla. Joo. Ja tässä protektionismi-ajattelua löytyy. Toinen asia, miksi mä oikeastaan nostin kättä tuossa aikaisemmin ylös, niin on se, että niin kuin puhuit siitä Ningistä, niin se oli hyvä esimerkki sellaista, että on yksi palvelu, joka ajatellaan, että se on avoin ja pysyy avoimena ja sitten yhtäkkiä saattaakin muuttua. Siinä mielessä niin kuin näitä, niin kuin me käytetään nyt Adobe Connectia tai sitten, että käytetään SlideShareia tai sitten Google Slidesia, niin ne on kaikki kaupallisia toimijoita, jotka saattaa yhtäkkiä muuttaa niitä ehtojaan. Et siinä mielessä, jos vaan on mahdollista, mä käytän aina myös avoimia ympäristöjä, jotain, esimerkiksi Wikimedian palveluita tai muita, mutta se on harmi, kun siellä ei ole olemassa tällaista. Ja videothan on muutenkin aika ongelmallinen, koska sitten, että jos sä viet esimerkiksi Wikimedian palveluihin videoita, sun pitäisi vaihtaa se, konvertoida sellaiseksi, että se toimii siellä, ja se on itse asiassa, täytyy olla aika hyvä nörtti, että saat sen tehtyä. On niin tästä jo tehnyt jossain vaiheessa. Mutta tässä on niinku, vielä olisi paljon tekemistä näiden asioiden kanssa. Joo. Kyllä. Joo, ei voi mistään palvelusta luottaa, että ne vaan on ja pysyy, vaan joskus joku häipyy ja sitten se harmittaa tai menee just maksulliseksi. Että ei ole sitä pysyvää. Pysyvää. Anne nostaa tuossa chatissa. Anteeksi. Yhden aikanaan. Niin, Anne nostaa tuossa chatissa ihan hyvän pointin, että sit just noista Googlen palveluissa on se hyvä puoli, että niistä saa varmuuskopiot itselle, että se on myös yksi sellainen asia, mikä on hyvä tarkistaa siinä vaiheessa, kun ottaa jonkun
palvelun käyttöä, että sieltä ne pystyy tekemään, että sitten jos joutuu hirveästi kikkailemaan, niin sitten on vähän haasteellista. Joo. Mutta anteeksi, mä keskeytin sua. Joo. Ja kyllähän noista monesta, kyllä mä otan blogista aika ajoin varmuuskopion, vaikka pidän Googlen blokkeria kovasti luotettavana, mutta otan silti. Ja samoin niin kun, eihän ne mun diat pelkästään SlideShareissa ole, kyllä mulla on niistä sitten oma versio itsellä muuallakin. Että, mutta joskus joutuu tekemään sitten tuplatyötä, kun joku palvelu katoaa, että se on tietysti tylsää. Se oli jännä, me vuosia sitten yhden työyhteisön kanssa keskusteltiin siitä, että kun tulee uusia somen palveluita, mitä me lähdetään kokeilemaan, niin mihin me tutustutaan ensiksi. Ja mä olin niin kuin ihan, totta kai se, että mitä kivaa tällä voi opetuksessa tehdä. Mitä hyötyy tästä? No se oli mun kysymys. Yksi mun kollega sanoi, että hän tutustuu aina ensiksi siihen rahoitusmalliin, mikä siellä on taustalla. Että onko se semmoinen palvelu, että ne yritetään ensiksi saada käyttäjä ja sitten tehdä sillä bisnestä tai niin kuin, et se kävi ilmi, että meillä on kauhean monenlaisia niin kuin lähestymistapoja ja usein just unohtuu tämä, minkä Tero nostit hyvin esille, tämä jatkuvuus, että otetaan käyttöön, mutta kauanko sitä voidaan käyttää tai onko se kohta maksullista. Niin on hyvä ainakin pyrkiä ennakoimaan, vaikkei aina voi sitten tietääkään ihan, että kuinka käy. Sitten tuli Eijalla vielä kommenttia tuolla. Eija, ole hyvä. Joo, tuossa kun puhutaan näistä palveluista, niin itse asiassa mä jaoin kauheasti materiaalia tuolla Lemillissä ja nyt jotenkin kun yritän sinne klikata, niin ei se vaan näytä yhtään mitään. Mutta sitten noista vielä sitä, että voiko kaikkea jakaa, niin jos yritysten kanssa tekee yhteistyötä, niin tietysti se yritys, siellä voi olla siis yritysten luottamuksellisia tietoja ja niitä ei sitten voi jakaa, eli ne pitää ottaa sieltä esitystioista pois. Ja sitten mä oon joskus törmännyt siihen, kun etsin oppimateriaalini jotain hienoja kuvia ja löysin sitten erään someaktiivin diapakan tuolta SlideShareissa. Siinä oli kuitenkin siinä oli se perus copyright-merkintä ja sitten mä lähetin hänelle viestiä ja kysyin, että saako sitä käyttää. Niin se kuva olisi oikeasti semmoinen, että se oli niinku jossain yrityksessä tehty, että sitä ei saanut käyttää, joka oli hyvä, että kysyi. Joo. Kyllä mä kanssa sitten, jos joku yritys haluaa, että mä en jakaisi siitä koulutustioja, niin ei mulla mitään periaatteellista vastustusta siihen omaan. Että he on tilannut sen koulutuksen ja se on heidän päätettävissä, mutta oletuksena mä jaan ja kerron jakavan ja jos ei sitä vastusteta, niin sitten teen sen mukaan. Kyllä mä kanssa aika paljon vuosien varrella kysynyt lupaa semmoiseen, missä ei ole sitä CC-lisenssiä ja kyllä mä lähes poikkeuksetta on luvan saanut, että oikeastaan niin kuin, tulee lähinnä mieleen, että muutaman kerran en ole saanut lupaa ja silloin se on johtunut siitä, että sillä alkuperäisellä tekijälläkään ei oikeastaan ollut lupaa siihen tai hän on vähän laittomasti miksannut erilaisia asioita yhteen tai muuta. Että, mutta muistaakseni kyllä muuten on aina luvan saanut, että kyllä ihmiset pääsääntöisesti kauhean positiivisesti suhtautuu ja ne on vaan otettuja siitä, että ai sä haluat käyttää mun kuvaa tai tekstiä tai lainata jotain vähän enemmän omaan sisältöön. Onko Leenalla uusi vai vanha käsi siellä? Erittäin vanha. Hiihtämisestä väsymys vai? Nimenomaan. Tero vielä kirjoittaa tuolla. Kello on nyt pikkasen yli 6 ja tosi mielenkiintoista keskustelua taas jälleen kerran. Kyllä tämä on tärkeä aihe. No niin, Tero sieltä siirtyy seuraavaan. Hei, meidän kaikkien puolesta tosi iso kiitos, todella suurkiitokset. Madeleine, oli huippuesitys. Kiitos tosi paljon. Joo. Monet kiitokset itsellenne ja kiva, kun syntyi näin hyvin keskustelua tästä ja ajatusten jakamista. Sain itsekin paljon.